Olen Joanna Hämäläinen. Työskentelen Joutsenon opistolla kestävän kehityksen ja kestävien elämäntaitojen opettajana. Joutsenon opisto on vapaan sivistystyön oppilaitos. Meillä on tämmöisiä pitkiä linjoja kielistä ja taideaineista ja keskitytään näihin kestävyysopintoihin. Osallistutaan siihen, että kaikki sais sitä sivistystä ilmastonmuutoksesta ja tarjotaan meidän kaikille opiskelijoille opetusta ilmastonmuutoksen torjunnasta sekä sitten näistä kestävistä tavoista toimia. Oppilaitoksena meidän päätehtävänä on se opetus ja sivistys. Tässä uudistavassa opetuksessa keskeisintä on toiminta. Tämä toiminta pitää sisällään esimerkiksi omavaraisuuden opettelua, käsityötaitojen opettelua, kaikkea muuta toimintaa, millä pystytään pienentämään sitä omaa kuormaa ympäristölle. Kestävyyden edistäminen on tärkeää meille ihan kokonaisvaltaisella tasolla, niin me ollaan paljon tehty tekoja myös meidän opiston toiminnassa, jotka edesauttaa ilmastonmuutoksen torjumista. Ollaan esimerkiksi tehty lämmitystaparemontti, mikä pienensi meidän hiilijalanjälkeä ihan huomattavasti, sekä sitten lisätty merkittävästi esimerkiksi kasvisruoan määrää. Kuulutaan Green Reality Networkiin sen takia, että me nähtäisiin ja kuultaisiin, mitä muut toimijat tekee täällä Etelä-Karjalassa sekä sitten saataisiin meidän sitä omaa ääntä kuuluviin. Näen tulevaisuuden siltä kannalta, että se tarjoaa hirveästi mahdollisuuksia. Me ollaan vahva toimija täällä, vahvistetaan sitä yhteistyötä ja tuodaan niitä eri näkökulmia ja eri osaamista siihen yhteiseen tekemiseen. Että eri toimijat tullaan yhteen ja tuodaan se oma osaaminen ja keksitään niitä luovia ja uudistavia tapoja toimia.